Kello on ja mä oon ollut nyt jo yli tunnin hereillä ja nyt mä istun tässä kynttilän valossa juomassa kahvia. No niin, nyt on kahvit juotu ja laittauduttu ja aurinkokin on noussut. Mulla on ollut viimeisen viikon ajan ihan hirveästi unettomuutta. Sellainen niin kuin ihan joka yö on ollut unettomuutta. Ja sen mun kokeman hermoromahduksen jälkeen mulla on ollut ihan jatkuvasti ongelmaa tällaisten unettomuusjaksojen kanssa. Ja mä en ole keksinyt mitään semmoista säännönmukaisuutta, että mistä nämä oikein tulee, niin sen takia tämän asian hoitaminen on ollut vähän sen haastavaa. Mutta nyt mulla on taas projekti, että mä yritän tehdä tälle asialle pikkuhiljaa jotain. Ja tällä videolla mä halusin nimenomaan puhua teille nyt paastoamisesta. Mä nimittäin vietän tällaisia paastoja, kun tosiaan tällä viikolla on alkanut suuri paasto, eli pääsiäispaasto, joka kestää ihan sinne pääsiäiseen saakka. Paastojahan on olemassa tosi paljon erilaisia, eli paastoaminen voi tarkoittaa hyvinkin erilaista asiaa riippuen siitä, että missä kontekstissa me puhutaan siitä asiasta. Eli ihmiset paastoaa eri asioista ja erilaisista syistä. Paastolle ei ole olemassa vaan jotakin yhtä määritelmää, vaan se käsite vaihdella hyvinkin paljon sen mukaan, että missä kontekstissa liikutaan. Mä oon harrastanut tämmöisiä paastojuttuja ihan älyttömän kauan, niin kuin puhutaan varmaan 10-15 vuodesta nyt ainakin, että mitä mä oon ollut tästä asiasta kiinnostunut. Ja mä oon paastonnut erilaisissa konteksteissa. Mä oon kokeillut erilaisia paastoja, missä paastotaan erilaisista asioista. Ja sitten näiden mun kokemusten perusteella mä oon luonut vähän tällaisen oman version paastosta, mutta se, mikä on ominaista tälle mun paastoamiselle, on myöskin se, että mä tykkään sitoa nämä tällaisten kirkollisten paastojen kontekstiin. Eli jos et ole koskaan kuullut kirkollisesta paastosta, niin pääsiäispaasto tosiaan on tämmöinen katolisessa ja ortodoksisessa kirkossa oleva tämmöinen tosi pitkä paastoamisen ajanjakso, johon siis kuuluu totta kai ihan hirveän paljon kaikkea tosi uskonnollista sisältöä myöskin, mutta mulla on oma versio siitä, että miten mä käsitän, että mitä paasto on ja miten se tehdään, mutta tällainen kirkkohistorianörttinä on vaan ihan pakko olla kiinnostunut, tiedättekö, tällaisista kirkollisista paastoperinteistä, kun niihin liittyy myös ihan suomalaisessa kulttuurissa on niin kuin jäänteitä tämmöisestä katolisesta paastoperinteestä. Esimerkiksi laskiainenhan tarkoittaa alun perin paastoon laskeutumista, ja laskiaisperinteet, niin kuin laskiaispullat ja pannukakkujen syöminen ja tämmöinen, niin liittyy alun perin katoliseen tuohon paastoperinteeseen. Ja tällainen yleisenä historianörttinä ei vaan voi olla kiinnostumatta tämän tyyppisistä asioista. Joten mä tykkään nyt sitten fiilistellä näitä tämän tyyppisiä asioita, ja sen takia mä vietän näitä mun omia paastojani samaan aikaan näiden kirkollisten paastojen kanssa, vaikka nämä mun omat paastot ei missään tapauksessa ole sillä varsinaisesti uskonnollisia. Täällä mun kanavan klubissa myöskin vietetään sellaista yhteistä paastohaastetta näiden kirkollisten paastojen aikaan. Ja tälläkin hetkellä on klubin Discordissa käynnissä paastohaaste. Eli jos oot klubissa, niin kannattaa liittyä sinne klubin Discordiin. Linkki löytyy jäsenyyssivulta sen jälkeen, kun oot liittynyt jäseneksi. Tai jos haluat liittyä jäseneksi, niin tervetuloa. Ja tästä paastoaiheesta on klubissa puhuttu aikaisemmin myös täällä tuben puolella. Mä linkkaan tuohon description boxiin sellaisen soittolistan, jossa on aikaisempia tämmöisiä paastoaiheisia juttuja. Mutta nyt mä haluan tosiaan kertoa tällä julkisella videolla nyt siitä, että mitä mä tällä hetkellä teen ja miten tämä nyt oikeastaan tällä hetkellä liittyy tähän mun burnoutin hoitoon. Jos olet uusi täällä kanavalla, niin terve, mun nimi on Sametti. Mun tarina on se, että mä oon aikaisemmin elänyt monta vuotta transsukupuolisena miehenä. Olin sitä mieltä, että olen syntynyt väärään kehoon ja mun olisi kuulunut olla mies. Mä olen siis biologinen nainen, mutta mä lakkasin ajattelemasta tolla tavalla ja oon sitten sen takia palannut takaisin elämään tällai naisena. Mutta koska transhoidot on peruuttamattomia, niin sen takia mulla on esimerkiksi tämmöinen ääni. Ja mun taustaan kuuluu myös se, että mä oon kokenut vuonna 2019 ihan todella pahan hermoromahduksen. Eli siis semmoisen aivan
totaalisen burnoutin. Ja siitä lähtien mä oon yrittänyt hoitaa tätä asiaa eri tavoilla. Eli mulla on vieläkin käynnissä tästä asiasta toipuminen. Ja myös tästä burnoutista toipumisesta mä keskustelen täällä mun kanavalla, että jos oot missannut edelliset videot, niin mä linkkaan hermoromahduksesta toipumissoittolistaan tohon description boxiin, niin voit sieltä käydä katsomassa aikaisempia videoita. Tässä mun hermoromahduksessa vuonna 2019 multa levisi mun elämä aivan täysin käsiin, niin kuin aivan totaalisesti. Ja yksi osa-alue tässä elämään leviämisessä oli se, että mä kehitin itselleni todella paljon uusia huonoja tapoja. Ja mulla on ollut isona osana tässä hermoromahduksessa toipumisessa nyt se, että kun mä oon yrittänyt päästä niistä mun huonoista tavoista eroon. Ja yksi näistä huonoista tavoista on se, että mä kehitin ihan järkyttävän addiktion YouTuben töllöttämiseen. Eli aika lailla siitä vuodesta 2019 lähtien mulla ei ole tainnut olla kovin montaa päivää, jolloin mulla ei olisi ollut joku tuben hömppävideo ihan koko ajan taustalla pyörimässä. Ja nimenomaan hömppävideot, eli mä oon koko ikäni ollut sellainen, että mä inhoan kaikkea hömppää, niin kuin tyyli joku reality-sarjat ja kaikki tällaiset, niin ihan kamalaa skeidaa. Siis en kerta kaikkiaan ole ikinä halunnut katsoa mitään niin kuin reality-juttuja, tyyli jotain Big Brotheria tai jotain tällaisia. Mutta siinä mun hermoromahduksessa mä rupesin katsomaan kaikkia tällaisia, ja mä rupesin katsomaan YouTubesta sellaisia juttuja, mitä mä en ole ikinä sieltä kattonut. Esimerkiksi mä rupesin katsomaan meikkidraamaa. Jos olet tällaisia sosiaalisen median kohuja koskaan seurannut, niin tiedät esimerkiksi sellaisesta keissistä, mihin liittyy sellaiset henkilöt kuin esimerkiksi Jeffree Star, James Charles, Jaclyn Hill ja tämmöiset niin kuin todella isot meikkaukseen liittyvät tällaiset sosiaalisen median influencerit, ja heille tuli sitten semmoinen ihan järkyttävä draama keskenään, joka niin kuin vaan jatkuu. Ja mä en siis silloin 2019 vuonna, kun mä rupesin tätä juttua seuraamaan, niin mä en ollut ikinä kuullutkaan näistä henkilöistä. Mua ei yhtään kiinnostunut, keitä he edes on, mutta silti mä vaan liimauduin katsomaan sitä heidän draamaa. Ja sit mä addiktoiduin katsomaan kaikkea tällaista niin kuin ihan täysin turhaa skeidaa, tällaista niin kuin typerää lapsellista draamaa ja tämmöistä. Ja se jäi mulla päälle. Ja mä juutuin sitten sillä lailla, että musta lopulta sitten tuli tällainen vuosien varrella semmoinen, että mulla oli vaan pakko olla jotain hömppää soimassa taustalla, kun mä oon kotona. Ja musta tuli sitten esimerkiksi YouTuben käyttäjänä sellainen, että mä en oikeastaan enää mennyt YouTubeen etsimään jotakin mua kiinnostavaa sisältöä, vaan mä ainoastaan tyyli vain refreshasin sitä etusivua ja olin sillä lailla, että heitän nyt mulle joku video, jota mä voin katsoa. Eli mä jotenkin niin kuin jäin ihan täysin sen algoritmin armoille siihen, että mitä se nyt milloinkin keksii mulle heittää katsottavaksi. Ja sitten tätä kautta mä kokonaan menetin sen, että minkälainen mä olin aikaisemmin ollut, kun mähän oon siis semmoinen, että mua kiinnostaa ihan hirveästi erilaiset maailman ilmiöt. Esimerkiksi mä oon kattonut monista vaikka niin kuin historiallisista aiheista tai politiikasta tai yhteiskunnallisista aiheista tai vaikka tieteestä katsonut paljon aikaisemmin dokumentteja ja ollut hirveän kiinnostunut, että mä haluan perehtyä vaikka johonkin tiettyyn tieteelliseen aiheeseen ja katsoa siihen liittyen kaikkea sisältöjä. Ja kun mä oon halunnut jotakin juttuja katsoa, joko YouTubesta tai Yle Areenasta tai mistä ikinä, niin mulla on ollut selkeästi joku semmoinen tietty oma asia, mitä mä olen mennyt sieltä hakemaan. Mutta tässä hermoromahduksessa tämä hävisi kokonaan, vaan tosiaan musta tuli sitten semmoinen, että mä annoin tyylisen algoritmin päättää, että mitä skeidaa mä milloinkin katson. Ja mä huomasin sitten ajan kuluessa, että tästä tuli mulle addiktio, että mä en vaan jotenkin enää pystynyt olemaan ilman, että mulla koko ajan on joku hömppä siellä taustalla puhumassa, ja tämä vaikutti muhun tosi negatiivisesti sillä lailla, että multa katosi semmoista tietynlaista oma-aloitteisuutta, multa alkoi katoamaan mun luovuus. Hermoromahduksen jälkeen multa tosiaan, mä oon aikaisemmilla videoilla tästä puhunut, että multa katosi monet mun semmoiset elinikäiset harrastukset ja kiinnostuksen kohteet, kunnes mä lopulta huomasin, että mä olin päätynyt sellaiseen tilanteeseen, että mä en oikeastaan enää edes tiedä, että mitä mä haluan tubesta katsoa. Että mä en oikeastaan edes
enää, että multa on niin kuin kadonnut semmoinen kosketus siihen, että mikä mua sillai oikeasti edes kiinnostaa. Jotenka nyt tässä paastossa mulla on isona teemana se, että YouTubea ei saa katsoa. Eli mulla on tällä hetkellä nyt semmoinen projekti käynnissä, että mä olen kieltänyt itseltäni YouTuben katsomisen kokonaan. Mä saan tehdä YouTubea, ja jos mulla on tähän mun omaan YouTube-kanavaan liittyen joku projekti käynnissä, että mun täytyy vaikka etsiä tietoa johonkin tiettyyn asiaan liittyen, niin tässä kontekstissa mä saan katsoa YouTube-videoita, mutta niitäkin mä saan katsoa ainoastaan niin kuin tosi hillitysti ja harkitusti, eli tyyliin, että nyt mä etsin tietoa, ja nyt mä katson siihen liittyen videoita, mutta sitten mä lopetan. Ja sitten mä menen tekemään jotakin muuta. Ja tässä mua jännittää tämä juttu nyt ihan kauheasti, koska mulla on tosiaan suuria vaikeuksia olla ilman, että mulla on jotain höpinää taustalla. Eli mulla semmoinen tietynlainen hiljaisuuden sieto on multa kadonnut ihan kokonaan. Ja mua jännittää nyt, että miten tämä tulee sujumaan. Mutta mä tosiaan uskon tämmöisiin, että välillä ihmisten pitää tehdä tällaisia ehkä radikaalejakin vetoja ja tämmöisiä hyvinvointiprojekteja, jotta he saa korjattua heidän elämän suuntaa sellaiseen suuntaan, mikä on enemmän sit heidän omien elämän arvojensa ja kiinnostuksen kohteidensa mukaista. Ja nyt mä koen, että mä oon nyt tämän hermoromahduksen jälkeen tosi monella tavalla harhautunut mun niin kuin omien arvojen mukaisesta elämästä. Ja nyt tää tällainen skeidan töllöttäminen ihan ehdottomasti mä koen, että tämä on mulle vahingollista tällä pitkällä tähtäimellä. Jotenka tämmöistä nyt sitten ihan sinne pääsiäiseen asti, eli koska se pääsiäinen nyt sitten olikaan? Ortodoksinen kalenteri sanoo, että pääsiäinen on 24. ja tänään on, tämän videon kuvaushetkellä on 6.3. Eli 24. asti mun täytyy olla kokonaan ilman YouTubea. Tämä ei ole ensimmäinen paasto, jota mä vietän. Että mä oon aikaisemmin esimerkiksi viettänyt tällaisen tosi pitkän paaston sillä lailla, että mä kielsin itseltäni kokonaan kofeiinin ja sokerin. Ja se oli by the way tosi mielenkiintoinen kokemus, että mä huomasin ihan selvästi mun olotilassani, että siitä tuli niinku isoja vaikutuksia. Ja se oli mielenkiintoista se itsensä haastaminen, että jos oot mun kanavaa kattonut, niin tiedät, että mä rakastan kahvia, mä rakastan pullakahvittelua, mä rakastan lettuja. Jotenka tämmönen, että mä oikeasti jouduin ihan päivittäin sellaiseen tilanteeseen, missä mun piti kieltäytyä semmoisista asioista, mitä mä ihan oikeasti tykkään tehdä ja mistä mulle on muodostunut suorastaan ihan tapa, niin se itsensä haastaminen tuntui loppujen lopuksi sitten oikeasti tosi hyvältä. Ja mä vietän näitä tämmöisiä paastoja, koska mä ihan oikeasti ja aidosti uskon tämmöiseen itsensä haastamiseen ja että tällaiset semmoisissa tietyissä kohtuuden rajoissa niin on ihmiselle ja ihmisen hyvinvoinnille ihan oikeasti todella keskeisen hyödyllisiä ja tärkeitä. Jotenka tästä syystä mä kannustan ihan kaikkia ihmisiä viettämään tällaista paastoa jonkinlaisessa muodossa. Eli paastoamisen ei tarvitse liittyä ruokaan yhtään mitenkään. Et niin kuin tosiaan tässä paastossa mulla kohteena on se, että mä en saa katsoa YouTubea, mutta mulla ei ole nyt tässä paastossa mitään ruokarajoitteita. Eli tämä on tämmöinen täysin ruokaan liittymätön paasto, mitä mä tällä hetkellä teen. Mä uskon tähän paaston ideaan sen takia, koska tässä tosiaan ihminen joutuu vähän niin kuin kohtaamaan ja myöskin pohtimaan ihan erikseen sitä, että mihin hän ei ole elämässään tyytyväinen ja mitä sille asialle pitäisi tehdä. Ja eli hän joutuu ensinnäkin myöntämään, että jotakin ei ole ihan niin kuin olisi hyvä olla. Ja hän joutuu pohtimaan niitä syitä sille, että miksi näin on. Ja sitten hän joutuu tekemään ihan sellaisen konkreettisen suunnitelman sille, että miten hän tämän tilanteen korjaa. Ja sitten hän ihan erikseen siis tekee jotakin hyvin käytännöllistä sen eteen, että se tilanne korjaantuisi. Eli tämä tämmöinen paaston viettäminen on monella tavalla tällaista tietynlaista käytännöllistä meditaatiota. Ja tämä on myöskin ihan ennen kaikkea tämmöinen hyvinvointiprojekti. Ja tämä on se näkökulma, mistä mä itse olen tätä lähestynyt. Ja myös täällä mun YouTube-kanavan klubissa vietetään tätä paastoa tämmöisestä hyvinvoinnillisesta näkökulmasta. Eli toistan vielä tosiaan, eli täällä klubissa on tällä hetkellä käynnissä tämmöinen kollektiivinen paastohaaste, ja se toimii tuolla
Discord-alustalla, jonne pääset liittymään sen jälkeen, kun liityt klubiin jäseneksi. Tervetuloa sinne mukaan meidän kanssa viettämään tätä tämmöistä paastohaastetta. Ja jos sä vietät tätä tämmöistä paastoa jonkinlaisessa muodossa, niin kerro tuolla kommenteissa, että millä tavalla sä itse tätä vietät. Mutta tämmöistä mulla tänään. Mä jatkan tässä nyt sitten vlogailua, että miten tämä mun projekti tästä etenee ja miltä se on tuntunut ja onko se toiminut yhtään millään tavalla. Ja me jatketaan täällä kanavalla näitä paastoaiheisia juttuja myös täällä ihan julkisen tuben puolella jonkinlaisessa muodossa. Näitä tulee nyt jonkin verran näitä paastoaiheita sekä julkisena että pelkästään klubin puolella. Tervetuloa messiin. Mä lähden tästä nyt jatkamaan päivän juttuja. Taidan aloittaa itse asiassa pullakahvittelusta. Niin, ja ennen kuin mä häippäsen, niin semmonen pieni kiva juttu, että mun blogi on jälleen auki pitkän poissaolon jälkeen. Mä oon pikkasen uudistanut mun blogia, että siellä on esimerkiksi nyt tagit on paljon selvemmät kuin aikaisemmin, ja siellä on sivupalkissa myös sellainen kohta, mistä pääset lukemaan mun sellaisia tietynlaisia keskeisimpiä kirjoituksia, että jos et ole koskaan mun blogia lukenut tai jos oot uusi katsoja täällä kanavalla, niin löydät sieltä nyt entistä helpommin sitten mun noita juttuja. Siellä toistaiseksi ei ole uusia kirjoituksia, mutta mä varmaan nyt tässä lähiaikoina jatkan sitten bloggailua, niin ottakaa seurantaan. Mä linkkaan blogin tonne description boxiin, niin pääsette sieltä lueskelemaan juttuja. Mutta eipä tässä muuta. Oikein mahtavaa alkanutta kevättä kaikille. Tänään on by the way täällä Turussa +10 astetta. Linnut laulaa kivasti. Ja oikein mukavaa paaston aikaa ja tulevaa pääsiäistä kaikille. Moikka!